järjestys sellainen esine. Ja jalkapuu tuli 1660-luvulla. Tässä nyt se on tosiaankin tässä oven vieressä se jalkapuu. Ja siihen jalkapuuhun laitettiin kaikki semmoiset, jotka olivat tehneet jotain pieniä tihutöitä tai unohtaneet sitten maksaa sakkonsa tai ei ollut varaa maksaa sakkonsa. Tämmöisiä erilaisia syitä, missä saattoi joutua jalkapuuhun, ne oli hyvin hyvin monenlaiset. Mutta yleensä ne oli sellaisia syitä, joista ei kuitenkaan joutunut ihan vankilaan asti. Ja siitä tästä jalkapuusta niin voi tosiaankin mainita, että tuomittiin esimerkiksi Jumalan palveluksessa pois jäämisestä enemmän kuin 3 kertaa, portinpelusta, ilkivallasta, tappelusta, kiroilemisesta, juovottelusta ja yöjuoksusta. Erilaisia tämmöisiä syitä. Kiekonpenkissä nukkuminenkin saattoi olla syy siihen, että joutui siihen jalkapuuhun. Tai esimerkiksi jos kirjoitti oman nimensä kirkonpenkin seinään, niin kuin täällä yhden kirkonpenkin takana Erik Sjönlund on tehnyt vuonna 1752. Tosiaankin tämä 3. penkki täällä, Erik Sjönlund, sinne laittanut nimensä. Ja se on aika erityisyys siinä tässä kirkossa se, että 1700-luvulla harva osasi silloin niin kirjoittaa. Mutta Erik ilmeisesti osasi ja en sitten kuitenkaan tiedä, että onko häntä tästä kuitenkaan jalkapuuhun asti viety. Mutta tämä on nyt kaikki, mitä minulla on tässä kerrottavana. Niin kysyisin nyt koko ryhmältä, että onko kenelläkään jotain kysyttävää tässä välissä.